Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Moikka! Tämän tehdään appelsiinibroileri uunissa ja mulla raaka-aineena. Olen ennenkin tämän sanonut, mutta erittäin hieno tuote, tämä siipi. Tai siipiluuta tässä en ole, mutta on rintalasta ja nahka mukana, maustamaton broiler-leike. Laitetaan nämä 4 leikettä tänne vuokkaan, jonka jälkeen lähdetään sitten maustamaan näitä. Maustamisessa käytän tuoretta valkosipulia, suolaa, pippuria ja sitten tuoretta timjamia. Se mauste voi laittaa tänne nahan alle tai sitten tuohon päälle hiero huolellisesti, että molemmat tavat kyllä käy. Noin, nyt on kaikki mausteet pinnalla. Pistetään 200-asteeseen uuniin ja noin 1,5 tuntia. Se on aika kova aika kyllä, että jos teillä on kiertoilmauuni, niin voitte vähän vähentää sitä lämpötila 180 asteeseen, niin se riittää hyvin. Nyt sitten siirrytään appelsiinin käsittelyyn. Appelsiin ja broileri sopii erittäin hyvin yhteen. Eli otetaan ensin ne päädyt tästä appelsiinista pois. Sitten veitsellä vaan reilusti tämä kuoriosa. Nyt haetaan tämmöistä täysin kuoretonta appelsiinilohkoa ja se lähtee tuosta kätevästi veitsellä, kun irrotellaan noiden kalvojen välistä tämä varsinainen appelsiinifile irti. No nyt lohkot on valmiina ja sitten ranka, mikä tästä jää jäljelle, ne puristetaan tänne broilerifondin päälle. Täällä on 2 desiä tätä fondia ja sitten nyt mä unohdin. Mun piti laittaa tämä mehu tuonne broilereiden joukkoon. Nyt täytyy tehdä se homma vielä, eli ennen kuin pistetään broilerit uuniin, laitetaan mehu mukaan. Anteeksi. Nyt ollaan varovaisen vuokan erittäin kuuma. Se oli 1,5 tuntia siellä uunissa. Lisätään pinnalle nyt nämä appelsiinilohkot. Viinirypäleitä. Hyvin tänne hedelmään ja sitten vielä oliivit. Tässä voi käyttää erilaisia oliiveja. Tänne musta kalamaatta oliivi on kyllä erittäin hyvän makuinen. Se on hyvin pehmeän makuinen. Ja nyt mä laitan vielä 10 minuutiksi tämän vuuan uuniin. Noin 10 minuuttia kuluu ja nyt pinnalle vielä sitten vähän rukolaa. Saadaan siitä oikein kiva vähän salaattimainen viimeistely. Mulla on myöskin keitettyä ohraa tuossa lisäkkeenä, terveellistä, hyvää suomalaista ohraa. Ja tällaiset herkut tehtiin tänään ja huomenna tehdäänkin se pääsiäisen pääateria, eli lammas. Nähdään silloin, moi moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain.